Tuolla on MRVeti 93 video. Me puhutaan nyt STIVstä. Mä annan Veeti-puvun loppuun. Me saadaan näitä. Tuleeko meille tänään STIV? STIVlle tulee tänään 1 tai 2 biisiä. Ja 1 on omistettu minun ihastukseni. Ja sitten maanantaina me tehdään lisää. Nyt milloin ne tulee ulos? Varmaan sitä seuraavalla viikolla. Tai ehkä jopa sillä viikolla. No, niin. Kun saadaan vaan kaikki tässä. Tässä nyt kehotaan, että milloin kaikkea videot tulee. Menkää kaikki tilaa. Mut me ei niinku tehdä silleen, mitä jotkut tekee, että ne niinku laittaa keskiyöllä ne videot ulos. Pari tulee keskiyönä, koska mä haluan mukaan ne juttuun. Mä haluan tietää, miltä tuntuu siihen, kun saa valvoa, kun tulee se riemu, että sun biisi tulee ulos. Ja kaikki kattoo silloin Fasesta mun live-lähetystä. Joo, mutta tässä mä kehottiin, että vähän. STIVstä, että milloin niitä kaikkia biisejä tulee. Tää oli sun pisin video melkein. Se tää vielä. Jokke! Aine! Hiljaa! Jokke! Aine! Hiljaa! Jokke! Aine! Hiljaa! Jokke! Pokemon Go on sellainen peli, jossa voi näitä. Okei. Pokemoneja. Pokemoneja. No niin, moikka! Amma Veeti 3 oli täällä taas. Jokke! Mutta jos kannat tilaa mun kanava STIV, kiihottakaa myös ja tilatkaa se ja